Kaskeamisen muodot. Kaskeamisen muotoja on ollut useita. Suomessa yleisimmät muodot olivat havumetsäkaski, lehtimetsäkaski ja rieskamaa. Havumetsäkaski eli huuhta tehtiin havumetsään tai havupuuvaltaiseen sekametsään, joka oli yleensä aikaisemmin kaskeamatonta luonnonmetsää. Muutama vuosi ennen kaskeamista alueen puut kolottiin kuivumaan ja kaskeaminen tehtiin huhti-toukokuussa. Seuraavan vuoden kesä-heinäkuussa poltettiin raivio, eli alue poltettiin uudelleen, jotta maaperään sitoutuisi mahdollisimman paljon tuhkan ravinteita. Tämän jälkeen alueelle kylvettiin kaskiruista ja ensimmäinen sato syntyi seuraavana vuonna. Lehtipuukaski tehtiin 30–40 vuotta vanhaan lehtimetsään tai lehtipuuvaltaiseen sekametsään. Ensimmäinen työvaihe oli vesojen ja alimpien oksien karsiminen ja puiden kaataminen kesäkuussa. Seuraavana keväänä maassa makaavien puiden oksat karsittiin ja kaski poltettiin. Kun kaski oli jäähtynyt, kylvettiin tuhkaan nauriin siemenet. Ensimmäisenä kesänä kylvettiin myös ruista ja ohraa. Muita lajeja, kauraa, hernettä, pellavaa ja tattaria, voitiin kylvää seuraavana kesänä. Rieskamaa, eli tuore kaski, tehtiin nuoreen pensaskasvuiseen lehtimetsään. Puut kaadettiin keväällä ja poltettiin välittömästi. Samana kesänä viljeltiin yleensä naurista tai pellavaa. Rieskamaan kiertoaika oli muita kaskimuotoja lyhyempi, eli noin 14–17 vuotta, mutta kaskiala oli suhteellisen pieni ja tämän kaskimuodon merkitys sitten vähäinen.